ollaan esimerkiksi yksi kurssi järjestetty kokonaan sillä tavalla, että meidän opiskelijat on suunnitellut tämmöisiä etänä toteutettavia toiminnallisia tuokioita lapsille. Ja nämä on sitten vedetty ympäri Suomen sijoittuneille päiväkotiryhmille, niin että opiskelijat ihan aitojen oikeiden lasten kanssa on sitten saanut toteuttaa etäpedagogiikkaa. Sen lisäksi mä oon itse vetänyt lapsille erilaisia etätapahtumia, ja suurimpana niistä on nyt ihan hiljan ollut tämmöinen Pöllö-akatemia tapahtuma, missä sitten paikalla oli semmoinen 300 lasta tekemässä tiedetutkimuksia sit yhdessä mun kanssa. Ja sitten sen lisäksi meillä on tuossa Hide Sciencein kontekstissa mietitty sitten hyvinkin tarkasti sitä, että millä tavalla me voitaisiin opettajia ihan kouluttaa siihen, että miten pienten lasten kanssa just tällaista tutkivaa toimintaa voi tehdä silloin, kun meillä onkin siinä vaan ruudun välityksellä tämä vuorovaikutus. Yksi avainsana on selkeä struktuuri. Se olisi hyvä, että etukäteen tiedotetaan jo sinne ikään kuin osallistujille se, että mitä tässä tulee oikein tapahtumaan. Että kaikki osaisi ennakoida vähän sen sitä, että millä tavalla se tapahtuma tulee etenemään. Silloin kun ollaan ruudunvälitteisessä vuorovaikutuksessa, niin silloin sanon, että vähemmän on enemmän. Eli mietitään huolella se, mitä todella halutaan tehdä, ja yritetään se tekeminen mahdollisimman hyvin sitten lasten kanssa ohjeistaa, ja pyritään siihen, että se ei olisi vaan sitä, että lapsi koko aika kuuntelee ja katsoo sitä ruudun kautta tulevaa ohjeistusta, vaan että pyrittäisiin aidosti siihen kaksisuuntaiseen vuorovaikutukseen, mikä sitten voi olla hyvinkin erilaista riippuen siitä, että jos sulla on siellä ruudun toisella puolella vähän vähemmän lapsia, niin ilman muuta silloin se aito vuorovaikutus keskustellen on mahdollista, mutta sitten jos sulla on 300 lasta siellä ruudun toisella puolella, niin sitten saadaan olla aika luovia näiden digitaalisten avujen kanssa, että mitä voitaisiin hyödyntää siihen, että saadaan ikään kuin ajatus siitä, että kyllä me vuorovaikutetaan ja voidaan keskustella tässä keskenämme. Silloin kun meillä on vähän pienempi ryhmä kyseessä, niin silloin totta kai me voidaan ihan pyytää lapsia laittaa mikrofonia päälle ja kertomaan vaikka, että millaisia havaintoja he on tehnyt ja mitä he ajattelee niistä asioista. Eli silloin tämmöinen ihan keskusteleva vuorovaikutus on tosi luontaista ja helppoa. Mutta heti jos siinä alkaa olla vähän useampi osallistuja mukana, niin silloin ikään kuin siihen keskusteluun menee niin valtavan paljon aikaa, että se saattaa sitten yhtäkkiä ollakin sellainen, että ei ehditä mitään muuta tekemään kuin juttelemaan. Niin silloin ehdottomasti kannattaa ottaa käyttöön. Esimerkiksi jos lapset osaa käyttää, mikä se viestintäalusta sitten ikinä onkaan, niin vaikkapa reaktioita, mitä siellä on, niin voi pyytää lapsia esimerkiksi laittaa sieltä peukkuu ylöspäin tai peukkuu alaspäin tai hymynaamaa tai hämmästysnaamaa tai jotain muuta vastaavaa, mikä sitten kuvaa heidän tuntemuksiin jollain tavalla. Mutta myös kaikki erilaiset kehollisen viestinnän muodot. Eli me voidaan pyytää lapsia näyttäkää peukkua, jos olette samaa mieltä mun kanssa, tai näyttäkää peukkuu alaspäin, jos olette eri mieltä, tai vilkuttakaa mulle, jos saitte tämän samanlaisen havainnon tehtyä. Ja lapset lähtee hyvin luontevasti mukaan tähän tällaiseen myös keholliseen viestintään, ja se on silloin isommankin porukan kanssa helppoa, ja silloin lapsilla on tosiaan se olo, että he tulee kuulluksi siinä tilanteessa. Eli se, mikä on ihan normaalissakin onnistuneessa pedagogiikassa lasten kanssa, eli siellä pitäisi olla mukana leikkiä, vähintään leikillisyyttä ja sitä, että lapsi saa olla hyvin aktiivinen toimija. Eli se me ollaan huomattu hyvin selkeästi, että jos on ollut jotain tällaisia, missä lapset joutuu pidemmän aikaa vaan istuu ja kuuntelee, mitä siellä ruudulla puhutaan, niin silloin se sitoutuminen alkaa heikkenemään ihan selkeästi ja se lapsen huomio alkaa menemään siihen fyysisen ympäristön erilaisiin asioihin, mitä siellä on. Siellä on ne kaverit, joilla on huomattu se, että mitä enemmän sä saat lapselle sitä, että heillä on käsillä paljon tehtävää ja että he on koko aika sitoutettu mukaan siihen toimintaan, niin että jos lasten kanssa käydään vaikka ohjeistusta läpi, sieltä voi aina pyytää sille, että nosta mulle esiin sieltä, jos sulla on vaikka se lusikka siellä, niin näytä mulle sun lusikka ja näytä mulle sun lasipurkki ja ikään kuin tämmöiseen ohjeistukseenkin pyritään saamaan aina mukaan se, että lapselle tulisi se joku ihan aito, oikea fyysinen toiminta siihen sitä aina mukaan. Yksi tämmöinen haaste, mikä on tullut esille
myös yhdessä tutkimuksessa, mitä tästä aiheesta tehtiin, niin liittyy just tähän sitoutumiseen. Eli lapset on aika helppo sitouttaa tämmöisen niin kuin toiminnan tasolla, eli että me saadaan annettua lapsille sellaisia ohjeita, että he pysyy toiminnan tasolla sitoutuneena. Me voidaan tosiaan näillä tällaisilla leikillisillä ja tarinallisilla keinoilla aika hyvin sitouttaa lasta myös niin kuin kognitiivisesta puolesta siihen toimintaan, eli saadaan sinne mukaan se sellainen, että lapset on mielen kanssa aktiivisesti koko aika siinä mukana. Meillä on joku arvotus, mitä me ratkaistaan, tai meidän täytyy saada kehitettyä joku juttu, että esimerkiksi tarinan hahmo saa apua hänellä olevaan pulmaan. Mutta sitten semmoinen haaste, mikä varsinkin tulee esiin silloin, jos siellä on jokainen lapsi ikään kuin oman ruudun takana, niin silloin se niin tunnetason sitoutuminen on vähän haastavampaa. Eli usein lapset saa aika paljon sellaisia ilon ja onnistumisen kokemuksia siitä, että he vaikka näkee, että kaveri vieressä saa tehtyä jonkun jutun ja he yhtyy siihen yhteiseen iloon ja riemuun siitä, että jes, tuolla onnistui ja sit mä onnistun kanssa ja ikään kuin tulee se jaettu ilo ja onnistumisen kokemus. Ja tällaista on sitten vähän haastavampi saada aikaiseksi silloin, jos meillä on aina yksi lapsi omassa kodissansa oman ruudun takana. Ja silloin se on hirveän tärkeää, että jos siinä on se joku aikuinen tai huoltaja esimerkiksi lapsen kanssa tekemässä näitä aktiviteettia avustamassa siinä, että hän tietoisesti hyvin voimakasta emotionaalista tukea antaisi sinne. Ylipäätänsä semmoinen tarinallisuus ja leikillisyys toimii myös etätoteutuksissa ihan mielettömän hyvin. Ja varsinkin sellainen, että me nivotaan se meidän toiminta osaksi jotain tarinallista kokonaisuutta, niin se on sellainen, mikä saa lapset tosi hyvin mukaan siihen toimintaan. Se on hyvä motivaattori toiminnalle. Eli silloin, kun me ei voida olla lapsen kanssa ihan tämmöisessä henkilökohtaisessa vuorovaikutuksessa innostamassa ja tsemppaamassa lasta siihen, että nyt on tulossa jotain tosi siistiä, mitä tehdään yhdessä, niin semmoinen tarina toimii aivan mielettömän hyvin. Ja se tarina samalla myös strukturoi sitä etätoteutuksen toiminnan ohjaamista. Ja aina jos meistä tuntuu siltä, että lapsi alkaa jossain vaiheessa vähän sitten hakeutua sellaiseen tilaan, että välttämättä se fokus ei ole enää täysillä siinä tekemisessä, niin me voidaan aina ottaa se tarina mukaan sieltä silleen, että hei, muistetaan, että mikä tämä meidän tehtävä oli, ja meillä oli tämmöinen ja tämmöinen tarina siinä, ja meidän pitäisi nyt auttaa tätä meidän hahmoa, että se on nyt hirveässä pulassa, ja sä oot päässyt jo noin pitkälle, että nyt enää ihan pieni askel, niin me saadaan ratkaistua tämä meidän pulma. Ja ylipäätänsäkin kaikki tällaiset, että lapsi ottaa semmoisen jonkun leikillisen roolin itsellensä siinä, kun hän siellä on sitten jonkun toiminnan parissa, niin niistä on myös tosi hyviä kokemuksia. Teki ihan mielettömän upean kokonaisuuden, missä he teki tällaisen avaruusmatikkaseikkailun erääseen eskariryhmään. Ja he oli lähettänyt sinne eskariin jo etukäteen ohjeet, miten lapset sitten he laittoi päällensä tietyt semmoiset roolivaatteet, mitkä sitten heille kuvasti sitä, että nyt he on astronautteja. Ja he ryömi semmoisen tunnelin läpi vielä sitten tähän tilaan, missä sitten oli tämä ruutu, mistä tuli ohjeistus, eli ikään kuin tämmöinen hyvin klassinen leikkipedagoginen siirtymä ihan siihen, että nyt me ollaan tosiaan tällaisessa leikillisessä ja tarinallisessa tilassa, missä me ollaan astronautteja. Ja sitten nämä opiskelijat ihan todella upeasti Zoomin eri taustoja hyödyntämällä sai todella sen fiiliksen siihen, että nyt ollaan siellä avaruudessa. Ja sen lisäksi, että siinä oli sitten erilaisia tehtäviä lapsilla, mitä he ratkoivat, että he auttoivat näitä avaruudessa olevia astronautteja, niin sitten siellä oli kaikkea sellaista, millä saatiin lasten sitoutuminen pysyä tosi hienosti yllä koko aika. He matkusti esimerkiksi meteori tämmöisen vyöhykkeen läpi, ja siellä lasten piti osata sit ohjailla tätä avaruusalusta kääntymällä oikealle ja vasemmalle, ja se oli tosi upea kokonaisuus, missä silloin varsinkin kun puhutaan varhaiskasvatuksen kontekstissa tehtävästä etätoteutuksesta, niin silloin se on hyvinkin tarkkaa, että se valitaan se alusta sillä tavalla, että lasten tietoturva ei pääse vaarantumaan. Tässä toteutuksessa oli mukana semmoinen 200-300 lasta, ja tämä oli suunnattu varhaiskasvatuksen kontekstiin, eli siellä nimenomaan oli sitten, että opettaja oli siellä mukana, ja se alkoi sillä tavalla, että mä lähetin jo
tosi hyvissä ajoin opettajille tiedoksen, että mitä kaikkia välineitä me tarvitaan, miten mä suosittelen, että minkä kokoisiin ryhmiin lapset jaetaan siellä. Ja sitten totta kai se, että kuinka monta mitäkin välinettä sitten kullekin lapsiryhmälle. Sitten mä lähetin opettajalle etukäteen tiedoksen, että miten se suunnilleen tulee kulkemaan, se tiedetuokio, jota tehdään, ja siihen linkitty sitten tarina hyvin vahvasti, niin mä lähettiin sitten opettajalle etukäteen myös sen tarinan, ja sanoin, että jos teillä on aikaa, niin lukekaa ihmeessä kerran lasten kanssa tämä tarina läpi jo ennen tätä tapahtumaa. Ja sitten kun tämä varsinainen tapahtuma alkoi, niin mulla oli sitten taustoilla kuvitettu valmiiksi jo se mun tarina. Ja mä sitten lapsille luin sen tarinan, mikä oli. Ja sitten kysyin heiltä kaikilta sen, että lähdetäänkö yhdessä nyt auttaa tätä tarinan hahmoa, joka oli siinä pahassa pulassa. Ja tässä vaiheessa mä sitten käytin näitä kehollisen viestinnän keinoja siellä, eli odotin todella sen, että jokainen lapsi siellä on ne peukut pystyssä, että kyllä haluan lähteä auttamaan kanssa. Ja tämä oli 3-osainen, siinä oli 3 semmoista pienempää tutkimusta. Ja aina se lähtee sillä, että mä hyvin selkeästi kerron sen, että nyt tähän seuraavaan tutkimukseen me tarvitaan nämä ja nämä välineet. Eli otan ne siihen eteen ja kaikki muut välineet sitten pois siitä. Ja odotin rauhassa sen, että jokaisella lapsella sitten varmasti oli ne välineet siinä edessä. Ja sitten ihan askel askeleelta ohjeistin lapsille sen toiminnan niin, että mä itse näytin sit koko aika sitä kanssa. Eli mulla oli ne välineet myös siinä itsellä ja mä mallinsin niillä välineillä sitä, että millä tavalla nämä vaiheet tehdään. Mutta jätin sen kuitenkin siihen, että mä en sitä ihan lopullista lopputulosta sitten itse lapsille näyttänyt ikään kuin, että mä en pilannut heiltä sitä löytämisen iloa. Jokaisen sitten tämmöisen pienemmän tutkimuksen jälkeen mä sitten annoin muutamille lapsiryhmille aina mahdollisuuden kertoa ihan sanallisesti sen, että mitä asioita he on löytänyt. Ja sitten kun joku lapsiryhmä kertoi sen oman havaintonsa tai tuloksensa, niin sitten muita lapsiryhmiä mä osallistin sillä tavalla, että sitten mä pyysin heitä niin kuin kehollisesti viestimään sen, että saiko he saman tuloksen vai saiko he jotain eri tulosta sieltä. Ja saatiin taas se olo siitä, että jokainen pääsi jollain tasolla ääneen sieltä. Vaikka tosiaan siinä nivoin sitä tarinaa hyvin vahvasti näihin tutkimisen vaiheisiin, ikään kuin, että se motivaatio ja tavoite oli lapsilla koko aika tosi selkeänä mielessä, miksi mä tätä teen ja miten tämä nyt linkittyy tähän tarinaan. Ja sitten kun oltiin saatu kaikki arvotukset ratkaistua ja tulokset kerrottua, niin sitten totta kai se on tosi tärkeää tämmöisessä tarinallisessa toteutuksessa se, että me selkeästi lopetetaan se, eli tuodaan siihen tarinaan vielä se loppuosa mukaan, missä sitten ongelmat on ratkennut ja päästään kiittämään pikkututkijoita ja sitten ikään kuin poistutaan selkeästi siitä leikillisestä tilasta. Lapsilta välitön palaute on ollut erittäin hyvää, eli he on ollut innostuneita ja he on tykännyt siitä toiminnasta, mitä on ollut. Ja totta kai henkilöstöltä on tullut myös sitten kanssa hyvää ja kannustavaa palautetta ja jopa sellaista, että vau, en olisi ikinä itse ajatellut, että tämän voi tehdä näinkin.